Tervetuloa Remonttinurkan pariin. Olemme tänään täällä Punkoharjulla haastattelemassa kaperi Jannea. Janne on remontoinut vanhan talonsa täysin itse. No en nyt aivan itse kuitenkaan, että ammattimiehet oli tekemässä tämmönen pieni pintaremontti, niin se on aika turvallinen vaihtoehto verrattuna esimerkiksi kokonaan talon rakentamiselle. Just. No, lähdetään haastattelemaan Jamia, joka on oikea mies, joka on rakentanut talonsa aivan itse. Jami, rakensit talosi aivan itse. Miksi? Tein itse! Säästin! Ja hyvä tuli. Paras! Katsos tätä! Tässä on konseptilinna ja tämmöinen palatsi sieltä sitten tuli! Joo, lähdetään katsomaan lähempää. Hei karhu väärä saatana! Jotain käytöstapoja! Täällä on ovi! Joo. Mee yli vaan! Mee ali vaan! Tervetuloa tissuttelunurkkaukseen. Olemme täällä Punkaharjun kansallismaisemissa Kiteen kirkkaan naapurikunnassa. Vierelläni on tissuttelija Janne Kaperi. No, tissutteluhan vaatii erityisesti rahaa. Hyvät konekit, kuten hennesyssy, maksaa todella paljon. Mutta kyllä sen mausta erottaa. Joo, ja naapurissa asuu Jami, joka on mies ja tekee viinaksensa itse. Jami, teet itse viinasi. Miksi? Tein itse! Säästin! Ja homma rokkaa. Kyllä tällä känniin pääsee! Ja? Saanko sitä maistaa? Totta kai! Siellä on pari sattumaakin! Kauheeta. Ja, en mä sitä mautakia rystäkään! Tervetuloa harrastusnurkkauksen pariin. Olemme täällä Punkaharjun kansallismaisemissa, Suomen kirkasvetisimmässä kunnassa. Vierelläni on sukelluskalastusta harrastava Janne Kaperi. Joo, tää sukelluskalastus on erittäin kylmä laji, varsinkin näin syksyllä. Niin välineet on pakko oltava parasta laatua, kalleita mitä rahalla saa. Ja, naapurissa asuu kuitenkin tosimies Jami, joka tekee sukellusvälineensä itse. Mennään katsomaan. Jami, harrastat sukelluskalastusta, mutta teet välineesi itse. Miksi? Tein itse! Säästin! Toimivatko ne? Totta kai toimii! 5 euroa meni tarpeisiin ja vartti tehessä! Nyt on kilohinta kohilla! Ja kaikki kalat kelpaavat. Kuhan on lohi!